Ja tervetuloa seuraamaan U20 SM-viikkokirjettä. Tällä kertaa meillä on pitkästä aikaa ollut täysi kierros ja sitä kautta enemmän tilanteita useammalta paikkakunnalta. Aloitetaan käymään läpi kaksi päähän kohdistuneen taklauksen tilannetta. Tässä ensimmäisessä musta pelaaja on juuri luopunut kiekosta. Pelaaja ei enää ole etäisyyden puolesta taklattavissa, joten kiekosta luopumisen jälkeen valkoinen pelaaja ei vaihda asemaansa, mutta suorittaa taklauksen nostamalla mailan ylös niin, että mailla lausutaan vastustaja päähän. Tästä tulee tuomita iso rangaistus. Seuraavassa tilanteessa on vastaantaklaustilanne, jossa keltainen pelaaja nostaa käsiään ylös ja siten aiheuttaa osuman vastustajan päähän. Tässä tilanteessa on pikkasen kummallista se, että punainen nostaa myös omaa kättä ja se aiheuttaa sen, että tilanne näyttää oudolta, silti taklaaja on vastuussa kontaktista. Seuraava tilanne on hyvä esimerkki siitä, että päätuomari pystyy hyvällä viestinnällä ohjeistamaan pelaajaa, ja kun pelaaja kuuntelee päätuomaria, vältetään täysin turha rangaistus. Eli pelaaja menettää kypäränsä, meinaa laittaa sen päähän, mutta tuomari siinä vaiheessa ohjeistaa, että älä tee niin, vaan mene vaihtoon. Ei tarvitse tuomita minuutteja. Tässä seuraavassa tilanteessa päätuomari puuttuu oikein virheellisiin varusteisiin. Ja kuten me nähdään tästä klipiltä, niin pelaajat lähtee hakemaan varusteita kopista. Selästä taklaaminen. Tämä ensimmäinen tilanne on hyvä esimerkki siitä, että kontaktin selkäpuolelta ei tarvitse olla erityisen kova silloin, kun vastustajalla ei ole valmiutta ottaa sitä kontaktia vastaan ja etäisyys laitaan on sellainen, että se laita itsessään aiheuttaa vaaran elementin. Tässä tilanteessa mustalla ei ole oikeutta antaa tuota kontaktia selästä ja tästä kuuluu tuomita rangaistus. Eli kontakti selkäpuolelta on kielletty. Etäisyys laitaan aiheuttaa ylimääräisen riskin loukkaantumisella. Tässä tilanteessa valkoista pelaajaa voidaan pitää osaltaan, ei syyllisenä, mutta kontaktin rajuuden edesauttajana. Huolimatta siitä, että tuo valkoinen pelaaja kääntää selkänsä, taklaajan on kuitenkin tehtävä kaikkensa kontaktin minimoimiseksi. Kyseinen tilanne on siis rangaistava, koska taklaaja vie taklauksensa loppuun asti, eikä pyri riittävästi vähentämään kontaktin voimakkuutta. Seuraavissa tilanteissa käydään läpi maalivahdin oikeutta kiekon sulkemiseen. Ensimmäinen tilanne ei ole rangaistava. Kiekko ammutaan punaviivan jälkeen kohti päätyä. Maalivahti ollessaan maalivahdin alueella ottaa kiekon eka vastaan, pudottaa sen peliin, jonka jälkeen päätyy sulkemaan kiekon. Maalivahdilla on oikeus sulkea kiekko maalivahdin alueella silloin, kun vastustaja paineistaa maalivahtia. Esimerkin tilanteessa maalivahti pyrkii palauttamaan kiekon peliin pitääkseen pelin käynnissä. Tämä ei kuitenkaan onnistu, koska vastustaja aiheuttaa painetta ja maalivahti päätyy aiheuttamaan pelikatkon. Tässä tilanteessa kun maalivahdilla on oikeus sulkea kiekko ollessaan maalialueella, maalivahtia ei tule rangaista alkuperäisestä pyrkimyksestään pitää peli käynnissä, vaikka maalivahti joutuisikin pelin lopulta katkaisemaan. Seuraavasta tilanteesta tulee tuomita maalivahdille rangaistus pelin viivyttämisestä. Tässä tilanteessa kiekko heitetään kohti päätyä, hyökkäävä pelaaja lähtee kiekon perään, maalivahti tulee maalialueeltaan ulos vastaan ja sulkee kiekon. Sääntökirjan mukaan pieni rangaistus tulee tuomita maalivahdille, joka tulee ulos maalialueeltaan yrittäessään saada kiekon ennen hyökkäävää pelaajaa, ja sen sijaan, että maalivahti pelaisi kiekkoa, hän sulkee kiekon aiheuttaen pelikatkon. Pieni rangaistus tuomitaan silloin, kun kyse ei ole siitä, että maalivahti tulisi ulos maalialueeltaan sijoittuakseen siten, että voi estää maalin tekemisen laukauksesta. Silloin jos maalivahti torjuu ensin laukauksen ja sen jälkeen peittää sen irtokiekon, rangaistusta ei tuomita. Mutta kun kyse on tämmöisestä
päätyyn pelatusta kiekosta maalivahti ei saa tulla pois alueeltaan ja sulkee sitä kiekkoa. Seuraavissa tilanteissa maalivahti saa katkaista pelin. Laukauksen lähtöpaikka vaikuttaa siihen, että saako puolustava joukkue vaihtaa. Tässä ekassa tilanteessa kiekko ammutaan keskiviivan takaa ja maalivahti sulkee kiekon. Puolustava joukkue ei saa tällöin vaihtaa pelaajaa. Ja jälleen oleellista on huomioida, että tilanteessa maalivahti on maalialueella ja hyökkäävä joukkue aiheuttaa paineen. Tällä maalivahdilla on oikeus sulkea kiekko. Silloin kun tällä puolustavalla joukkueella ei ole vaihto-oikeutta, tuomariston on viestittävä joukkueelle menetetystä vaihto-oikeudesta. 3T-järjestelmässä linjatuomareilla on tässä mahdollisuus tukea päätuomaria. Tärkeintä on, että yhteistyöstä on sovittu etukäteen. Kuka viestii ja kenelle? Tässä tilanteessa kiekko ammutaan keskiviivan jälkeen kohti maalia ja maalivahti sulkee kiekon. Hyökkäävä joukkue pyrkii luomaan painetta, jolloin maalivahdilla on oikeus sulkea kiekko. Puolustava joukkue saa vaihtaa, koska kiekko ammuttiin keskiviivan jälkeen. Tässä on tärkeää myös huomioida, että kyse on torjunnasta. Seuraavaksi käydään läpi maalivahtiin kohdistuvia kontakteja. Tässä ensimmäisessä tilanteessa puolustaja aiheuttaa hyökkäjän kontaktin maalivahtiin. Tällöin maali hyväksytään. Tässä tilanteessa on huomioitavaa myös linjatuomarin hyvä liike kohti maalia ja sitä kautta linjatuomari pystyy auttamaan päätuomaria tilanteen ratkaisemisessa. Tästä zoomista nähdään, kuinka puolustava ottaa kontaktin hyökkäävään pelaajaan ja aiheuttaa tasapainon menetyksen siten, että hyökkäävä osuu maalivahtiin. Seuraavissa tilanteissa on hyökkäjän aiheuttama kontakti maalivahtiin ja tällöin maalia ei voida hyväksyä. Tärkeää huomioida, että nämä kontaktit tapahtuu maalivahdin ollessa maalialueella. Silloin kun hyökkäävä pelaaja ajautuu maalivahdin kanssa kontaktiin vahingossa ja kyse on kiekon tavoittelutilanteesta, ei tilanteesta välttämättä tarvitse tuomita rangaistusta. Mikäli kontakti ei ole vahinko, täyttyy rangaistuksen tunnusmerkit. Seuraavassa tilanteessa tapahtuvaa kontaktia ei voida pitää kiekon tavoittelussa tapahtuvana vahinkona. Tällöin tilanteesta tulee tuomita myös rangaistus estämisestä. Tässä tilanteessa kiekoton pelaaja ajaa suoraan päin maalivahtia. Pelaajan vastuulla on väistää maalivahtia. Tässä pelaaja ei pysty huolehtimaan tästä väistämisvelvollisuudesta. Maalivahdin ollessa asemoituna alueelleen tilanteesta kuuluu tuomita rangaistus estämisestä. Seuraavassa tilanteessa tapahtuva hyökkäävän pelaajan suora ja avustamaton kontakti alueellaan olevaan maalivahtiin on estämistä silloin, kun tilanteessa ei kamppailla irtokiekosta ja kyse ei ole vahingosta. Seuraavaksi linjatuomaritoimintaa. Seuraavat kaksi tilannetta ovat hyviä esimerkkejä keskialoitusta seuraavista hybrideistä. Näissä tilanteissa vastuiden tärkeys korostuu. Ei-aloittaneen linjatuomarin on pystyttävä tarvittaessa ratkaisemaan sekä lähtötilanne, eli lähteekö kiekko punaisen takaa, että tilanteen päättävä hybridi, eli olisiko hyökkävä pelaaja ehtimässä kiekolle ensimmäisenä. Tässä tilanteessa ei aloittava linjatuomari pystyy hyvin suorittamaan oman vastuunsa. Yleensä näissä tilanteissa viiveratkaisu punaisella ei ole erityisen tiukka, mutta pääty kiekon tavoittelusta voi olla hyvinkin tiukka.
Tässä hyvä esimerkki pitkän kiekon ratkaisuun liittyvästä työnteosta. Kiekko menee kohtalaisella vauhdilla kohti päätä. Linjatuomari asemoi itsensä luistelemalla lähelle kiekkoa ja sitä kautta on helppo pestä pitkä pois. Seuraavaksi hyvä esimerkki linjatuomarin osallistumisesta maalitilanteeseen. Ensin ratkotaan viivatilanne ja sen jälkeen liikutaan kohti maalia. Tässä esimerkissä linjatuomari esimerkillisesti seuraa tilanteen loppuun, eli menee vastaaville paikoille, joista myös päätuomari näkisi mahdollisen maalitilanteen. Seuraavassa klipissä on kyse yhteistyöstä. Luota kollegaan viiveratkaisun tekemisessä, etenkin silloin kun yhteys on kunnossa. Mikäli kollegan yhteys on poikki, ole valmiina auttamaan. Seuraavassa hyvä tarkka ratkaisu viivalla. Viikkokirjeen lopuksi vielä muutama aloitustilanne. Seuraava aloitus on esimerkillinen suoritus pisteellä. Aloituksessa ei tapahdu ylimääräistä. Pelaajat asettavat lavat oikeassa järjestyksessä jäähän ja sen jälkeen kiekko seuraa viiveen jälkeen. Myös tässä aloituksessa keskitytään oleelliseen. Aloitus on laadukas. Tässä viimeisessä tilanteessa joudutaan tuomitsemaan aloitusrikkeestä rangaistus puolustavalle joukkueelle. Kuten tästä suurennoksesta näkee, puolustavan joukkueen pelaaja sitoo välittömästi vastustajan mailan, jonka jälkeen aloitus voitetaan luistimella pelaten taaksepäin. Nyt tässä vaiheessa, kun uutta aloitusta lähdetään suorittamaan, on tärkeää, että linjatuomari selkeästi varoittaa rikkeen tehnyttä pelaajaa, kertoo, mistä varoitus tulee ja huomauttaa, ettei pelaaja voisi syyllistyä uuteen rikkeeseen. Tässä tilanteessa pelaaja käytännössä suorittaa täysin vastaavan rikkeen, eli pelaa vastustajan mailan pois ennen kuin tavoittelee kiekkoa. Pelaajan syyllistyessä toiseen aloitusrikkeeseen tuomitaan joukkueelle rangaistus. Sen lisäksi, että ensimmäisen varoituksen jälkeen linjatuomarin tulee viestiä selkeästi varoituksen peruste rikkoneelle pelaajalle, on huomioitava, että uusinta-aloitusta ei tule kiirehtiä, vaan sen tulee noudattaa samaa rauhallista rytmiä kuin mikä tahansa muukin aloitus.